8. lähtötoto 65. viides kohde, Killerin Derbyn ensimmäinen palkki 30 000, lähtötoto 4. toinen kohde on käsiohjelman mukainen. Lopotto toiseksi Femspelet se 50 avdelingin starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 4 kujan pään jyräys. Lähdön suosikki vahvasti liikkeelle ja hakee johtopaikan. 7 Baletin Salaman vyössä avaa kovaa. Hakee paikan johtavan takaa. Mennään ensimmäistä kaaretta. 1 Diporex ravaa 3. sisäradalla. 2 Hurja Ero laukkaa toiselta radalta ja se ulkoradoille. Pääsee kuitenkin nopeasti raviaskelille. Nyt laukkaa 3 Topin Musta. 4. sisällä 10 Tuhti Paroni, näiden rinnalla toista rata ensimmäisenä kakkosuosikki 9 Tuikun Poju, 11 Viinun Tuuri on sen takana toisessa ulkona ja 2 Hurja Ero hehkuttaa 3. kohti kärkeä, se siis jälleen ravi askelilla. Takasuoraan mennään ja avaus puolikassa suosikin tahtiin 24.0, kelpo vauhtia pidetty. Tämänkertaisiin rataolosuhteisiin nähden 7 Paletin Salama seuraa johtavaa. Ollaan takakaarteessa 1400 metriä matkaa maaliin. 1 Diporex 3. sisällä. 9 Tuikun Poju Paletin Salaman rinnalla toista rata ensimmäisenä. Nattakana 11 Viinun Tuuri. 3. ulkona 6 Grimori. Sen rinnalla pakittelee kohti takajoukkoja 3. 2 Hurja Ero. 10 Tuhti Paroni on 4. sisällä. 4. ulkona 8 Vixen. Sitä seuraa toista rataa pitkin 5 Nahka Parturi. Ja sen tuntumasta kääntää nyt toiselle radalle viimeiseksi 2 Hurja Ero. Etusuoraan tullaan ja 4 kujan pääni jyräys. Sen nimin 1000 metrin väliajaksi saadaan 25.5. 2.7 toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle. 9 Tuikun Poju alkaa hiilostaa johtaa hevosta. 7 Paletin Salama seuraa johtava. 11 Viinun Tuuri toisessa ulkona. 3. pari 1 Diporex ja 6 Grimori. Ollaan talli kaarteessa. Grimoria seuraa toisella radalla 4. 8 Vixen. Sen takana 5 Nahka Parturi. Sisärataa puolestaan 40 Tuhti Paroni, 3. sisällä 1 Diporex, nyt 11 Viinun Tuuri on toisessa ulkona vaikeuksissa. Kärjessä vauhti on hyvää, kärjessä 4 kujan pään jyräys, 7 Paletin Salama seuraa. 9 Tuikun Poju johtava rinnalla, toiseen ulos nostaa 1 Diporex, takasuoraan mennään. Kärki 2-3 kolmas puolikas ja se kellotetaan aikaan 25.0. Hyvää vauhtia on pidetty ja kärki 2-3 vai lisää vauhtia. 4 kujan pään jyräys, 9 Tuikun Poju, sillä on täysi prässi päällä. 7 Paletin Salama seuraa kärki kaksikkoa. Toisessa ulkona 1 Diporex. Sitä kertaa 3. 6 Grimori. Sen takana 8 Vixen. 3. on osoistunut 10 Tuhti Paroni. 9 Tuikun Poju hakee kärkipaikan, kun on 300 metriä matkaa maalin ja alkaa saman tien tehdä eroa muihin. 4 kujan pään jyräys on lyöty. 1 Diporex on sen rinnalla. 9 Tuikun Poju on karannut muilta, kun kaadutaan loppusuorasta 50 metriä matkaa maaliin. 9 Tuikun Poju johtaa selvästi. 1 Diporex on kakkosena. 10 Tuhti Paroni saa sen sisäpuolelta kiritilaa ja tulee kakkosmatsiin. Ykkösenä on 9 Tuikun Poju. 10 Tuhti Paroni tulee sisäkautta ja kirii kakkoseksi. 1 Diporex on 3. 9 Tuikun Poju. Viimeiset 500 metriä 26.0. 9. lähdön esittelyyn 4 minuuttia. 9. lähtö esittäytyy 8. lähdön voittajaseremonioiden jälkeen.
Kahdeksannen lähdön voittaja on numero 9 Tuikun Poju tuloksella 25.2. Samalla tiedoksi tallialueelle, että yhdeksännen lähdön esittelyyn aika on nyt hieman reilut 2 minuuttia. Täällä pistetään asiat tärkeysjärjestykseen, eli onnitteluhallit ensin ja sitten vielä voittajahaastattelu, jos ehditään ennen kuin seuraava lähtö tulee niskaan. Tuikun Poju vähän niin kuin raskaimman kautta voittajaksi ja suorasta ylivoimaiseksi voittajaksi selvisi. Jukka-Pekka Kauhanen, kuvailee juoksun kulminaatiopisteitä. No lähtökiihdys ensinnäkin, että hevonen pysyi ravilla ja päästiin nätisti läpi, että ei tainnut kiertää siihen kuoleman paikalle, vaan saatiin mennä siihen itse. Aika reipasta vastitisi oli, mutta tämä on tottunut, se on johtavan virassa juoksemaan ja menee siitä vapaasti, että se ei tälle ole missään nimessä raskas paikka, kun ajaa se vaan oikealla vauhdilla. Etukäteen vähän epäilit, että mitenköhän vaikuttaa tämä kuitenkin suht nopea rataolosuhteiden muutos, siis nimenomaan hevosen ja valikon näkökulmasta. Miten tämä Vermon märkä kesärata sitten oikein sopii? Rata sopii tosi hyvin, että se on kumminkin pitävä tuolla alta, että missään nimessä se ei ole 2 sekuntia hidas. Että ratamestari on tehnyt kyllä tosi hienoa työtä, että pohja pitää, niin pystyy ajamaan sitten hokeillakin. Että meilläkin on vielä hokit jalassa, että pelotti se, että tuleeko siitä niin kuin liian raskas, mutta ei, rata on tosi hienossa kunnossa ja tämäkin palasi kävi hyvin. Hienossa kunnossa on myöskin hevosesi ja näköjään miehelläkin ohjeistusvirre kohdillaan, eli suuret onnittelut. Kuskilla on helppo olla, kun hevoset on kunnossa, niin silloin ei tarvitse mitään muuta kuin olla häirihtymättä niitä liikaa. Esittelyn nyt vajaat minuutti. Seremonia paikalla onniteltavana 8. lähdön Killerin Derbyn ensimmäinen palkinto 30 000 euroa nimikkolähdön voittaja numero 9 Tuikun Poju. Tämän 9-vuotiaan ruunan uran 24. voitto tulee tuloksella 25.2. Hevosen kasvattaja omistajan Reijo Immonen Rantasalmelta Jukka-Pekka Kauhanen ohjastaa ja valmentaa. Ja voittaja onnittelemassa Hyvinkään Puuseppien Oy. 8. lähdön tulojärjestys 9-10-1, Niu, Tiu et Ordingsvöld Imol Lopotta, Tuikun Poju, Tuhti Paroni ja Diporex.